Hei, joutyypit! Tiedättekös mikä tämä on? Se on uusin 7 päivää -lehti. Sieltä löytyy sivulta 32 koko aukeama juttu minun elämästäni otsikolla Erilaisuus on voimavarani. Kyllä. Katsokaa mun kynsiä. Ne on pinkit tällä kertaa. Ja kävin just ottamassa kulmiin kestovärjäyksen ja samoin silmäripsiin. Ja sitten kulmien muotoilu. Sekin on erilaisuutta. Mutta täysin sallittua ja tuo mun arkeen ihan pirusti iloa. Mahtavaa viikkoa. Olkaa ylpeitä itsestänne ja tuttuun malliin. Eteenpäin!